Moikka! Katsotaan, miten mä pystyn kuvaamaan tämän, koska mä tulin just leffasta ja oikeesti... Oh my god! Ehkä niinku paras elokuva, minkä mä oon nähnyt moneen vuoteen. Mä en kestä. Mä olin tosiaan katsomassa La La Landin. Ja siis... Holy shit! Se oli hyvä leffa. Mutta joo, puhutaan tänään suosikeista. Mä en tykkää tehdä kuukausittaisia suosikkivideoita, koska... En mä tiedä, ei mulla vaihdu joka kuukausi suosikit, niin mä haluan tehdä vähän väliä tällaisia tämän hetken suosikkeja. Ja kuten varmaan arvasitte, niin La La Land on ensimmäinen suosikki. Se leffa ja se soundtrack. Mä kuuntelin sitä soundtrackia, kun mä tulin kotiin sieltä leffasta. Ja niinku, se on varmaan mulla seuraavat 2 kuukautta toistolla, koska se on vaan niin hyvä. Oikeesti käykää kattoo sit, kun se tulee leffoihin, jos pystytte. Koska siis, varsinkin jos te tykkäätte musikaaleista... Niin. Sitten mä oon ollut vähän huono lukemaan nyt viime aikoina, mä voin myöntää. Mutta yksi kirja, minkä mä sain luettua, on Joey Graceffan Children of Eden. Ja Joey Graceffa, te varmaan monet tiedätte, on amerikkalainen youtuberi. Mä oon seurannut Joey jostain herranjumala 2010 vuodesta lähtien. Ja mä oon lukenut Joeyn aikaisemman kirjan, joka kertoo siitä niinku itsestään. Mutta Joey on ollut mulle enemmän aina sellainen tavallaan tarinankertoja. Et heti kun mä kuulin, että se kirjoittaa fiktioa, niin mun oli pakko saada tää kirja. Ja mun porukat kävi sit tossa syksyllä Amerikassa ja ne toi tän mulle. Ja oikeesti, tää oli niinku niin hyvä kirja. Tää jäi sellaiseen kohtaan, että mä oikeesti meinasin paiskaa tän kirjan tohon seinään. Koska ei kirjaa voi lopettaa noin. Perusjuoni tässä kirjassa on siis se, että tässä on tyttö nimeltä Rowan. Ja sillä on veli nimeltä Ash, mutta tässä maailmassa, jossa ne elää, joka on tavallaan sen jälkeen, kun kaikki ihmiset on tuhonnut tavallaan maapallon, niin ne siirretään elämään sellaiseen keinotekoiseen paikkaan, jota ne ei pääse tavallaan tuhoamaan. Mutta siinä, että ne ei pääse tuhoamaan sitä, niin jokaisella perheellä saa olla vain yksi lapsi. Mutta niitä on tosiaan 2, ja Rowan on sitten tavallaan se toinen lapsi, ja se ei saisi olla niinku elossa, mutta sitä piilotellaan siellä niiden asunnossa. Ja sit se Rowan haluu tietenkin ulkomaailmaankin välillä, niin tää kertoo siitä. Tosi hyvä kirja, oikeesti suosittelen, jos osaatte englantia ja haluatte tällaisia young adult -fiktioita lukea, niin tää oli ihan älyttömän hyvä. Yksi asia, mistä mun ei varmaan edes tarvis mainita, mutta bullet journaling. Te tiedätte, mä rakastan bullet journalingia, koska mä teen tästä videoita vähän väliä. Mutta siis, joo. Musta on vaan niin ihana vapauttavaa, että mä voin tehdä tänne ihan mitä mä haluun, ihan mihin väliin mä haluun. Jos mä haluun keskelle tammikuuta laittaa listan kirjoista, joita mä haluun lukea, mä voin laittaa sen sinne keskelle tammikuuta. Mutta, joo. Mä oon bullet journalingissa tehnyt enemmänkin videoita, joten mä en nyt jatka tolla. Sitten mulla on 3 erilaista musiikkijuttuja, mistä mä oon tykännyt viime aikoina. Ensimmäinen on Brian oma albumi. Se on siis ihan älyttömän hyvä. Ja mun mielestä oli ihanaa, että siellä on niitä niinku vanhoja biisejä, koska ne on just sellaisia, mitä mä oon Brialta kuunnellut. Niin sitten niinku osas tavallaan laulaa jo mukana niihin biiseihin, kun kuuntelin sen albumin ekaa kertaa. Ja mä niin toivon, että se tulee Suomeen, koska Bri on ihana. Ja se on mulle kakun velkaa. Sitten toinen, niin Dodin, eli Dodoloddle täältä YouTubesta. Sen oma, onko se EP? Vissiin joo. Ja siis, Dodi on aivan ihana. Ja mä tiedän, että se on tullut Svitkoniin, kun mä oon mennyt Svitkoniin. Ja mä niin toivon, että se esiintyy siellä lavalla. Koska oikeasti Life Goals nähdä Dodi livenä. Mut siis joo, Dodilla on aivan ihanaa musiikkia. Suosittelen ehdottomasti. Ja sitten tiedätte, mä rakastan Disneyä ja Vaijana kautta Moana tulee ensi kuussa elokuviin. Mä en malta odottaa. Ja mä oon kuunnellut sitä soundtrackia Spotifysta. Mä oon yrittänyt kuunnella niitä biisejä silleen, että mä en oo kaikkia kuunnellut, koska Disney-musiikki voi olla tosi niinku spoilaavaa. Mut mä oon kuunnellut niinku sieltä täältä muutamia biisejä ja oikeesti I'm in love. Siis se soundtrack on niin kaunis ja... Oikeesti, mä en malta odottaa sitä leffaa. Sitten 2 muuta asiaa, mitä mä oon kuunnellut, mutta ne ei ole musiikkia, vaan ne on podcasteja. Mä tykkään kuunnella tosi paljon podcasteja. Mulla menee vähän silleen, että joskus mä kuuntelen tosi paljon niitä, joskus mä kuuntelen paljon vähemmän, ja sitten mä kuuntelen taas tosi paljon niitä.
Mutta mulla on kaksi niin kuin ihan lempparipodcastia tällä hetkellä. Mulla on tosi paljon podcasteja, mitä mä kuuntelen, mutta siis kaksi on niin kuin ihan parhaita. Ensimmäinen on YouTuber Grace Helbigin pitämä Not Too Deep. Sillä on siinä aina sellaisia YouTuber-vieraita, ja koska mä rakastan YouTube-maailmaa ja just kaikki amerikkalaisia britti-YouTubereita, niin se on niin kuin tosi hyvä podcast. Ja sen podcastin nimikin on Not Too Deep, eli se on sellaista tosi rentoa kuunneltavaa, ja siis se on vaan mun mielestä tosi hyvä, ja Grace on tosi hyvä juontaja siinä podcastissa. Ja sitten toinen podcast, minkä mun paras kaveri Fanny oli löytänyt, ja se kertoi siitä mulle, ja mä olin heti sille, mun on pakko kuunnella tää, on Unspoiled, ja sieltä varsinkin Harry Potter-jaksot. Elikkä tässä on niinku, onko se Natasha se toinen? Vissiin joo. Niin se on sellainen henkilö, joka tavallaan juontaa sitä podcastia. Ja se on lukenut kaikki Harry Potterit, se on nähnyt kaikki leffat ja tälleen, mutta se rupeaa lukemaan niitä tavallaan uudestaan. Ja se lukee sellaisen naisen kanssa, joka ei ole koskaan lukenut Harry Potterit. Se ei ole nähnyt mitään elokuvia, se ei tiedä Harry Potterista yli yhtään mitään. Ja siis se on niin mahtavaa kuunnella, kun ne puhuu niistä kirjoista. Mä oon kyllä kuunnellut vasta sen ekan kirjan. Mä just eilen sain kuunneltua ne kaikki jaksot siitä ekasta kirjasta. En siis putkee, vaan niin kuin eilen sain lopetettua sen ekan kirjan. Mä oon niitä nyt muutaman päivän tässä kuunnellut. Ja siis olisi niin siistiä päästä kokemaan toi Harry Potter-maailma tavallaan uudestaan niin kuin ekaa kertaa. Mut melkein yhtä hyvää on kuunnella joku, joka ei ole koskaan niin kuin tavallaan spoilaantunut mistään. Ja lukee niitä sitten ekaa kertaa ja kertoo sen fiiliksiä. Ja podcasteihin liittyen mä kuuntelen niitä oikeasti aina, kun mä teen timanttimaalauksia, koska mun mielestä on tosi kiva vaan tehdä sellaista niinku työtä, missä ei tarvi ajatella melkein mitään, ja sit kuunnella jotain tosi hauskaa ja rentoa. Ja mä sain mun ensimmäisen kokonaisen timanttimaalauksen eilen valmiiksi. Tästä tuli niin siisti! Mä periaatteessa toivoisin, että olisi ollut isompi kokonen, mutta ehkä mä teen tämän saman kuvan jossain vaiheessa isompi kokosena. Ja mulla alkaa tänään nyt sitten toi seuraava. Ja sit mun pitäisi tilata uusia, koska mä tarviin lisää näitä. Mutta siis tää on tosiaan kaksin karku teillä siitä. Kyllä tiedätte. Ei mun tarvii selittää teille. Sitten nyt kun on tammikuu ja joulu meni tossa, niin mun on pakko vielä näyttää tää mun ihana jouluneule, minkä te ootte nähnyt näillä mun joulukalenterivideoilla. Elikkä tässä lukee Merry Christmas, you filthy muggle. Elikkä tää on niinku yksin kotona ja Harry Potter reference, mikä on mun mielestä ihan sairaan siisti. Ja siis kun mä tilasin tän neuleen, niin mä luulin, että tää on vaan sellainen jumper, mihin on tietysti se läiskätty tää kuva vaan. Mä olin ihan silleen fine, mut ei. Tää on ihan kunnon neule. Niinku nää on kaikki kuviot niinku neulottu tähän, tai silleen. Mä rakastan tätä erittäin paljon. Sitten mulla olisi vielä pari kauneussuosikkia. Ensimmäinen on Lumenen CC-voide värissä Ultra Light, koska olen vaalea kuin Voldemort. Ja tää on ollut mun mielestä tosi kiva. Mä ostin tän Kiksistä, koska mä menin Kiksiin silleen, mä en tiedä mitä meikkivoidetta mä ostan, kun mä oon näin vaalea ja mikään ei sovi mulle. Ja tää on oikeesti niinku ensimmäinen meikkivoide, CC-voide kautta BB-voide kautta mitä ikinä mä oon käyttänytkään, mikä on oikeesti mun värinen. Mä oon niin kalpea, että mä en oikeesti löydä niinku mitään meikkivoiteita, mitkä niinku sopii mulle. Mut tämä. Nyt mä oon löytänyt sen ja mä oon niin iloinen. Sitten viimeisenä mulla on Smashboxin Always On Liquid Lipstick. Mä tuun kuulostaa niin YouTube-trashiltä, kun kaikki nämä mun jutut melkein liittyy YouTubereihin, mutta tää on tosiaan se vissä Boss, elikkä siinä se vissä, minkä YouTuber Lily Sings Superwoman on Smashboxille luonut, tai tehnyt Smashboxin kanssa yhteistyössä, miten vaan. Siis ensinnäkin tää sävy, mulla on tätä nyt huulilla. Tää on aivan täydellinen. Mä rakastan tällaisia punaisia, tää on ihan täydellinen punainen. Ja mä vaan rakastan tätä huulipunaa. Ja siis, joo, kuten tämän nimikin on Always On Liquid Lipstick, tää pysyy. Ja niinku oikeesti pysyy. Mä saatan niinku syödä monta kertaa päivässä ja olla silleen, apua, nyt mun huulipunat lähti, katso peiliin, ei mitään. Nothing. Mä rakastan tätä oikeesti. Mä rakastan huulipunia, jotka on ihanavärisiä ja jotka pysyy.
Ja joo, mä tuun varmaan itkemään, kun tää joskus loppuu, koska mä en tiedä, mistä mä saan uuden. Ellei joku nyt lähde Amerikkaan, niin sit mä voin olla silleen, please, tuo mulle huulipuna. Mutta joo, tämä on aivan ihana. Mutta joo, siinä oli mun suosikit tällä kertaa. Onko teille jotain juttuja, mistä te tykkäätte tällä hetkellä, joku leppari leffa tai musiikki tai meikkituote tai vaate tai joku tällainen? Kertokaa ihmeessä tonne kommentteihin. Eipä mulla muuta. Mun kanavan voi tilata tosta. Tossa on mun edellinen video ja täällä on jotkut random videot. Heippa!